-17 astetta. Tuolla pytyissä lämpötila. Jäässähän se jytkettää. Kusi juttuja, millä ne on merkitty? Pissfusee varmaan. No joo, siellähän on puhali. Joku tunnin nyt lämmittänä tässä. Vai on se hias lämmittänyt. Siellä ollaan Mersu alla. Tai ja piste ensi yös tuon sitten pöhältämään tuo Leo kiukkaan pyörimään. Suopi sähköyhtiötti vähän rahoo sitten. Laitetaan se ensi yöksi pyörimään. No katsotaanpas tänne kussäiliö, nähtäisikö myös sinne mitään. Joo, tiellähän se pitäisi meillä kussäiliö jossain olla. Se on varmaan tuo lerppa on tuolla ees. Perkele koko. Tuo. Ja se on nimittäin aika kuuessa. Pannapas valoa tähän kameraan. Siellä. Tuo kai se on se säiliö varmaan niin. Joo. Sehän on jääs. Oletettavasti. Tää tuo muovitus minun käyttöön irti vielä ja sais sinne lämpöä vähän mukavammin menemään tuo. Ja siellä on varmaan pistokkeet siellä allalla jossain. Niin. Nähtäis niitten tilanne. Joo, eli siinähän se AdBlue säiliö on. Siinä. Minkähän kokoinen se näissä on? Vai jo 30 litraa, voisiko se on? Tämä kai se on. Kyllä he voi jäässä napottaa perkele on. Mutta siinä olisi pistokkeita esimerkiksi mitä vähän käytte aakin vaikka ja putsata. Tuolla on jotain. Eiköhän tällä joskus jotain tehty, vaan onko nuo alkuperäisiä liitoksia nuo? En tiedä. Joo. Eipä siinä. Mä nuo pistokkeet tuossa. Käytä aakin ja putsaali. Antaa tämä nyt sullo yö yli tiellä. Mitäpä näette? -16 astetta on. -17 astetta. Tuolla pytyissä lämpötila. Jäässähän se jytkettää. Kontaktispreitä vähän suihkuttelin noihin liittimiin. Käytetään niitä sitten aakin kun se on sulaan. Ei ruveta särkemään ihan paskas. Jaha, mitäpäs meillä pissisäiliö sanostila on? Kuurassahan se vaan vielä on siellä. Mitä ottapas vähän lämpötillä? Pakkasella ollaan vieläkin. Joo, kyllä se tuommoinen jääköntti, niin aikansa ottaa, että se tuossa on sulana. Mutta minäpäs laitan nyt tuon puhaltimen yöseus puhaltamaan. Siitä se yöaikaan sulahtaa varmasti. Joo, laitetaanpas tämä nyt. Tämä kiinni. Stop heating. Tankillinenhan me melkein ajettiin niin polttoaineita. Ja lämpötila on just sotuvasta niinku 0. Eli tällä melkoinen homma se on jääkylmä aatotalli suohan oikeesti lämpimäksi tai lämpimän puolelle. Ylläpittohan se varmasti sitten on paljon parempi. Mutta melkoinen tohuttaminen, että luussalle piästä. Toki kun teillä kaikki paikat on kylmää varannut, niin kyllähän siinä männöö aikansa. Mutta tämä kun me pöhätetään, kun tuli tämän, niin
Sitten ruppee tulemaan lämmintä. Paljonkos meillä oli? 12,1 kilowattia. Joo, nyt ruvetaan sähköä kuluttamaan. Joo, tuohon kun myös laitetaan yläkennon, vähän takakennon, niin sehän hönkkii tuonne mukavasti. Tuolta kun mä... Siinä. Vähänpä palataan huomenissa sitten. No joo, meillähän on nyt semmonen tilanne tässä, että Mersu on ollut siellä tallissa yö yli. Muutaman tunnin illalla annoin tuon puhaltimen olla piälle ja sitten tuossa aamusta laittelin piälle ja äsken kävin sammuttamassa tuon sähköpuhaltimen ja laittoin tuon dieselin looskuttajan lämmittämään. Nyt me ollaan sääliössä sulana kuitenkin. Enpä oo kyllä lämpötilillä mitanakaan, mutta kyllä. Uskoisin, että liru on sulana siellä. Pistokkeet käytin aakin ja putsailin. En minä tiedä, minä tein nyt kahtoo testerillä, että mitä se sanoo. Kokeilla peloon, voisiko se nyt mitenkään, kun se on sulana. Joo, minä tosiaan sitä defrostosen 10 litran pöntön tilasin ja sitä näkyy jotkut jo myyvän yksityiskäyttöön, niin että tyhjentesinkö minä tuon ja panisin sen sinne sisään, kun se tulloo, vai laittaisinko minä sekkaan, kun ne kaikkea sekaisin, niin kyllä. Onko se puolet ja puolet, niin olisiko se 20 astetta pakkasta vai 25 kestää. Ja no ruokana se on se -30. Mutta katsotaan nyt, mihin tämä kehkeytyy. No joo, eihän se mitään avittaa. Sillä samat vikakoodit vielä edelleen on. Ja moottorin vikavalo ei pala. No katsotaan niitä sulakkeita, löytäisikö me tieltä. Osuuko se tuo? Ei ihan osu. Tiedä pitäisi varmaan sulakkeita jossakin olla. Jossakin olla. Katsotaan tuo Mercedes-Benzin maatto tuosta. Onko tiellä jossain sulakkeita? Tuosta on vähän valoa päälle. Tuolla olisi sulakkeita. Minkä sellainen kyntyrä tämä on? Siellähän olisi perkele sulakekaaviokin varmaan tuolla. Joo. Kuinkas tämän suottelta saatanan pois? No en tiedä, pitäisikö tähän juttiin Mercedes-Benz pinsetit olla, vaan millä tämä suottelta poikki. Voi jumalauta. Joo, siellähän meillä on aika viksut kaaviot kyllä. Tuolla on kaikki sulakerasiat tuolla. Tuolla on jopa merkattu, mistä ne löytyy. Siellä taitaisi olla sitten numeroituna, mikä on minnekin. Täpäs kahtoo tuosta. Onko siinä kusi juttuja, millä ne on merkitty? Pisfuse varmaan. Joo, kylläpä sillä kaikki sulakkeet ehjiä oli. Tuossa aivan ihan yksioikoisesti ollut niitä merkattuna niitä sulakkeita. Mutta jostain löysin, että ne pitäisi olla tuolla 3 ensimmäistä, vaan tuolla sulakkeita kyllä on. En tiedä. Toki tämä on se faceliftin malli, että se on pre-facelifti, minkä kaaviota minä jostain netsistä äsken löysin. En tiedä, kovin on mystistä. Joo, niin eipä tässä varmaan aata, kun keskiviikkona on se aika sinne pajalle, niin
Antakaa diagnoosia sieltä. En nyt keksi. Rikki kai siinä joku on. Joo, tuo pohjan muovihan se pitää vielä laittaa paikalle. Olipa sillä sepeliä paljon alla. Pakko täällä on tänne joka tapauksessa ajella. Niin. Vielähän sillä on 700. 700 reilu kilometriä. Aikoo ajella. On nämä hienoja. No huomenta Mersu, mitenkäs tiellä? No, ihan niinku eilen. No eihän se pellä. Kilometrit vaan vähennä. No huomenna on sinne pajalle aika. Eipä siinä, tutkikaan siellä. Eilen illalla ajelin tällä ja ei mitään muutosta asiaa. Mutta nyt on tarkoitus, että mä ruppasin sen OPD-pistokkeen tuolta Tonkinmaan esille, että sais sen kunnolla pelloon. Joo, tässä tosiaan talviloma on mänössä, niin sillä on nyt männyttämään, että minä uomut on tätä aattoa laitellut ja sitten on iltapäivät tuolla tai päivät tuolla metässä noita puita sahailu. Siinähän se männöö näppärästi. Tallissa on vielä Lussan puolella ollaan 3 astetta näytti oleva, että silloin eilen, kun mä oon viimeis vähän lämmittänä, niin se taisi olla. Ja kyllä se sitten lämmön pitää kuitenkin. Pistin nyt kuitenkin tuon puhaltimen hyrskyttämään, muistin diiseliä eilen ostaa. No minä taidan nyt polovistua tähän Mersu iärelle ja että varmaan joutuu selälleen menemään ja erilaisiin asentoihin tulee, että sinne pääsee, mutta katsotaan. Niin tämmönen ongelmahan meillä siellä on tuolla vastakappaleessa, että se on painuna toinen kulma on painuna sillä niinku sisään. Venksottaa tällä lailla, niin joutuu tätä vähän modifikoimaan, että saa siltä yhteyden. Toki näin pelloa, mutta ei se ole hyvä. Ja olisiko kellään suositella mitään vikakodin lukijat? Tämä on ollut jo pitkään mulla käytössä. Mutta esimerkiksi tämä nyt on jo niin uusi aato, että just tarkkoa mallia ei löydy tuolta tämän valikkoista. Kyllä. Toki moottorivikakodithan suovitella kuitattua ihan mistä vaan, mutta pitäisi olla semmonen, millä pääsisi sitten kaikki muihinkin paikkoihin. Niin kuin tällä pääsee Mersuihin kyllä. Mutta kyllähän tälläkin tähän aattoon pääsee suurin piirtein kahtelemaan, mutta ei se haittaisi, vaikka se olisi ihan kouhillaan kaikki. Eilen päivitin niitä mä muuten ensimmäistä kertaa ellässä ja näkyy sieltä, jotta päivityksiä tähän löytyy. Mutta jos jollain on tiedossa. Parashan se toki on se Mersun se Stari, mutta nehän nyt maksaa jo miljardeja, niin ei semmoista. Tällä samalla merkillähän on näitä ja ainakin tämä on toiminut ihan hyvin. Mutta onko niitä muita vaihtoehtoja? Kertokaa jos tiedätte. Joo, tiellähän se on se pistoke ja se on tuo etukulma tuolta, niin se on painunut tuonne sisuksi. Tuolta. Minun pitää nyt katsoa, saisinko minä tämä muovin tästä irti vai? 2 ruuvillahan se on kiinni tuolta. Mutta tuollahan noita ruuvia näkyisi olevan. Saisinko minä tämän koko lärpäkkeen tämän tästä poikkeen? Saisin paineltua sitten. Kun siinä on tuommoiset haitat tuolla. Tiedän, pitäisikö noita painoa vai vetteen vai mitä työnä ja vejää yhtä aikaa, niin hyvä tulla. Saisin painastua tuon kouhille, niin olisi mukavampi lukea niitä koodia. Vaan katsotaanpas. Ei tässä oikein mahu kuvaamaan ahasta. Joo, se on kato tuolla painulla tuo nurkka tuonne sisään. Joku murjona joskus vähän
Liian voiman kanssa. Tuolla lailla poklottaa tuo tuossa. Tuosta lähtee tuo panta tuo tänne päin. Ja sitten sopii nuo haitat varmaan tuonne kohille laitettua. No niin, nytpä se siellä on. On niinku pitääkin. Joo. No saatiinpahan jotain korjattua ees. Ei tarvii vuolla kaikkia OPD lukijan töpseleitä kappaleiksi sitten. Joo, ei mitkään miellyttävimmät asennusasennot ollut siellä, mutta. No tuo pistoke on nyt korjattu. Siitä is plussat anna itselleni. Teho laskee 724 kilometriä. Järjestelmä häirii. Mutta huomenna kenties ollaan sitten viisaampia. Kun ne pääsevät sillä Mersun omalla testerillä sorkkimaan sitä, että saatko sieltä nyt ne vian ulos, että mikä se on se vika. Ja sitten paljonko se maksaa ja mitä helvettiä tehdään. No, siinä on nyt jotain. No onpahan nyt kuitenkin sulateltu se tankki ja No muutapa sille nyt ei oikein ole tehtykään sitten. No ne pistokkeethan minä käytin haki ja sulakkeet on katseltu ja. No tuossa on tuo OPD-pistokkeen korjattu, niin se oli ihan hyvä juttu kuitenkin. Ja jos on hyvä ja halappoa testeriä ehotte, niin ehota ihmeessä. Eli millä pääsis tuonne kaikkiin valikoihin ja kuittailemaan kaikkia öljynvaihtoja ja sun muita sinne myös. Niin semmonenhan se olisi hyvä. Mutta eikä siinä, huomenna ollaan kenties viisaampia, niin palataan huomenna asiaan. Nyt minä lähden tuonne mehtään puuhommia jatkamaan ja semmoista peliä. Loma-aikaan saattaa vilimiä tulla jokakin päivä, mutta se on joskus semmoista. Tehdään silloin kun kerkii ja sitten kun ei, niin sitten ei kerki. Joo, palaattaa. Mersut on ihania. Elkeä osto kusiruiskumersuja ainakaan. Pitäisiköhän se sähkömersu hommata? Ehkä. Ei jäätys pissi ainakaan. No niin, eiku hae.